Halleluja kuninkaalle, halleluja kuninkaalle, halleluja kuninkaalle, halleluja kuninkaalle. Minun täytyy heti alkuun tunnustaa, että mä valitsin tämän uskollisuusteeman tästä saarnasarjasta sen takia, että mä en todellakaan koe itse olevan mikään uskollisuuden perikuva, pikemminkin päinvastoin. Mä ajattelin, että tässä mulla on mahdollisuus miettiä sitä, että olenko mä oikeasti ollut uskollinen ystävä ja uskollinen työntekijä ja olenko mä ollut uskollinen Jumalalle. Ja mitä enemmän mä sitä mietin, niin sitä enemmän ja enemmän mun oma uskottomuus paljastui. Ja se tuli oikein kivuliaaksikin mulle, kun mä tajusin, miten uskoton mä oon ollut. Mutta sitten siinä samalla mä rupesin myös miettimään sitä, että jos yksi hengen hedelmistä on uskollisuus, niin voiko uskottomasta tulla uskollinen? Todellakin Jumala on uskollinen, mutta ihminen on aika uskoton. Pelastussuunnitelma, Jumalan pelastussuunnitelmahan on Raamatun punainen lanka. Ja mitä varten tämä pelastussuunnitelma tarvittiin, niin se tarvittiin nimenomaan ihmisen uskottomuuden takia. Sen takia, koska ihminen oli uskoton ja ensimmäinen ihminen, Aatami ja Eeva, oli uskottomia. Ja sieltä kaikki oikeastaan lähtee, että kun Aatami ja Eeva lankesi ja oli uskottomia Jumalalle, niin sitä kautta tuli syntiin lankemus ja kaikki me muutkin ihmiset sitten langettiin tähän samaan uskottomuuden ansaan. Voit laittaa seuraavan dian sieltä. Tämä sana, minkä Saira tuossa luki, on se sana, minkä mä koin saavani sydämelleni tästä aiheesta. Ja tässä puhutaan ikään juuri siitä, miten sitten Israelin kansa, Jumalan oma kansa, oli kerta toisensa jälkeen uskoton Jumalalle. Kerta toisensa jälkeen rikkoi Jumalan käskyjä ja petti ne Jumalan toiveet. Ja sitten Vanhan testamentin kirjat on täynnä tätä, toistuvasti tätä samaa uskottomuutta ja epäjumalan palvelusta. Ja mikä jatkuu oikeastaan vielä sitten siihen, että juutalaiskansa lopuksi ristiin naulitsi sen Messiaan, joka heille lähetettiin. Se luvattu Messias. Niin se uskottomuus siinä. Ja silti Jeesus kuoli ristillä kaikkien ihmisten uskottomuuden puolesta. Ja kun mä tätä ajattelin, niin mä tajusin jotenkin yhtäkkiä sen, että myös mun omassa elämässäni ja mun omassa uskonelämässä kaikki niin kuin tulee siihen, että mä oon ollut uskoton ja Jumala on ollut uskollinen. Eli se on vähän niin kuin mun omassa elämässäkin se punainen lanka ollut se mun uskottomuuteni. Ei se ollut kauhean kiva tajuta, että näin se on. Että mä oon ollut uskoton monin eri tavoin elämäni varrella. Ja Jumala on ollut aina uskollinen. Mä elin nimittäin jossain vaiheessa elämään 10 vuotta ihan selkeäni käännäneenä Jumalalle. Todella uskottavana Jumalalle.
tehnyt tietoisesti kaikkea sitä, minkä mä tiedän, että ei ole Herran tahto. Että Herra ei tahdo, että mä eläisin niin. Mä uskon Jumalaan, mutta mä ikään kuin käänsin selkän Jumalalle. Mutta silti Jumala uskollisesti kutsui mua koko ajan luokseen. Ja kun mä sain tulla Jumalan ihaniin rakastaviin käsiin uudelleen, niin se oli ihanaa, mutta ei se mun uskottomuuteni siihen loppunut. Senkin jälkeen mä oon monta kertaa tehnyt tietoisesti jotain, minkä mä tiedän olevan vastoin Jumalan käskyä. Eli mun uskottomuuteni on todellakin niin kuin paljon suurempi kuin mä haluaisin edes ajatella, että niissä monissa pienissäkin asioissa, kun niitä alkoi paljastua mulle sitä mun uskottomuutta. Ja totuus on oikeasti se, että kun mä oon valehdellut mun lähimmäiselleni, niin mä oon valehdellut Jumalalle. Ja todellisuus on se, että jos mä oon ollut uskoton mun työnantajalle tai mun palvelutehtävässä, niin mä oon ollut uskoton Jumalalle. Ja kun mä oon kulkenut lähimmäisen ohi, niin mä oon kulkenut Jumalan ohi. Sitten mä mietin sitä, että minkä takia Jumalan lapset lankee tähän uskottomuuteen. Miksi mä oon niin uskoton? No, tietysti synti ja lihan himot ja tottelemattomuus ja rakkaus maailmaan. Mutta miksi? Mä mietin, että Eeva petti käärme. Ja muakin petettiin. Siis mä petyin tosi pahasti Jumalaan ja uskoon yhdessä vaiheessa. Ehkä suakin on petetty. Siinä on ehkä yksi sellainen syy, mikä voi johtaa semmoiseen niin kuin mulla, että mä käänsin selkäni Jumalalle. Aloin elää uskottomuudessa. Ja Israelin kansa oli uskoton, koska he oli kaukana Jumalasta. He ei tunteneet Jumalaa henkilökohtaisesti. Se oli niin kuin heidän Jumalansa. Mooseshan oli se, joka oli niin kuin kansan ja Jumalan niin kuin semmoinen välikäs ja puolesta puhuja. Ja Mooses oli lähellä Jumalaa. Ja kansassa oli varmasti paljon semmoista porukkaa, joka oli vähän niin se Jumala siellä jossain, niin kuin, pitäisikö meidän hänen käskyjänsä totella. On helpompi olla uskoton, kun on kaukana Jumalasta. Ja mitä paatuneempi sun sydän on, niin sitä helpompi sun on olla uskoton ja tehdä syntiä. Mulla oli se sama asia silloin, kun mä elin maailmassa, että mulla oli ikään kuin helpompi, kun mä todella vaan enemmänkin pakin Jumalaa kauemmas. En halunnut yhtään kuullakaan välillä niitä Jumalan juttuja. Et uskottomuus sattuu paljon enemmän silloin, kun me ollaan läheisissä suhteessa jonkun ihmisenkin kanssa. Niin uskottomuus sattuu silloin, me ei haluta sitä silloin, kun me ollaan läheisissä suhteessa Jumalan kanssa. No nyt sitten mä haluan ajatella opetuslapsia. Ja mä haluan ajatella, että me ollaan ikään kuin opetuslapsia, että me ollaan tultu tänne lähestyäksemme Jumalaa, jokainen meistä täällä. Mutta opetuslapsetkin oli uskottomia, vaikka he eli lähellä Jeesusta koko ajan, tosi lähellä. Ja se helpottaa muakin ajatella, että miksi mäkin olen niin uskoton, että enkö mä ole opetuslapsi. Mutta esimerkiksi Pietarihan kielsi Jeesuksen ja epäilevä Tuomas oli koko ajan epäileväinen. Ja kaikki opetuslapset pakeni suurin piirtein silloin, kun tuli tiukka paikka. No mistä tämä sitten johtuu? Ehkä se johtuu siitä, että tiukan paikan tulleen epäusko otti vallan ihan pelkästään ihmistä enemmän kuin Jumalaa. Että monesti tämmöisessä ihmispelossa me saatetaan olla uskottomia Jumalaa kohtaan. Sitten voit laittaa seuraavan dian. Se, mikä minua kosketti jotenkin tässä aiheessa kaikista eniten, oli tämä sanan paikka, missä ensin Jumala luettelee Israelin kansan kaikki nämä syyt, mitä kaikkea he on tehnyt ja epäjumalat ja nämä kaikki. Ja menneistä ajoista lähtien koko aika, kaikkea mikä loukkaa Jumalaa. Mutta sitten tämä, että minä iloitsen tehdessäni heille hyvää.
minä istutan heidät pysyvästi tähän maahan. Sen minä teen koko sydämestäni. Se, miten Jumala vastaa meidän uskottomuuteen uskollisuudella. Mua kosketti tää aivan valtavasti ja mä jotenkin, kun mä mietin tätä, niin musta tuntuu, että mun sydän alkoi parantumaan ja mulle nousi semmoinen toivo. Oikeastaan se ainoa toivo mun parantaa mun uskottomuudesta on se Jumalan uskollisuus. Ja se, miten Jumala todellakin siinä tilanteessa, kun häntä vastaan kohtaan uskottomia, niin hän antaa entistä enemmän uskollisuutta, entistä enemmän rakkautta ja entistä enemmän hyvyyttä. Että kuinka helppo meidän ihmisille on toimia sillä tavalla, kun meidät petetään. Että me annetaan enemmän vaan meidän hyvyyttä, enemmän meidän uskollisuutta. Mutta kun Jumala on itse uskollisuus, se ajasta aikaan ja aina ja ikuisesti, niin Jumala ei voi mitään muuta kuin olla entistä uskollisempi. Ja se ajatus lähti mua viemään eteenpäin siitä, että uskottavasta voi tulla uskollinen siksi juuri, koska Jumala on uskollinen ja vastaa uskottomuuteen uskollisuudella. Ja Jumala antaa meille uuden mahdollisuuden. Että jos me ollaan oltu uskottomia meidän elämässä aikaisemmin, niin Jumala antaa uuden mahdollisuuden. Jumala antoi Pietarillekin uuden mahdollisuuden tunnustaa rakkautensa häntä kohtaan. Ja epäilevälle Tuomalle antoi sen mahdollisuuden nähdä hänet. Ja ennen kaikkea tietysti Jeesuksen sovitustyö on se, joka meidät puhdistaa niin, että me saadaan se uusi alku. Ja me saadaan uusia mahdollisuuksia todella olla uskollisia. Miten sitten käytännössä uskottomasta voi tulla uskollinen? Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin uskollisuus vaatii kohteen ja se vaatii suhteen. Niin yksi on se, että me etsitään entistä läheisempää suhdetta Jumalan kanssa. Ja niin kuin mä sanoin, niin läheisessä suhteessa uskottomuus aiheuttaa paljon syvempiä haavoja ja tuntuu paljon pahemmalta. Ja siitäkin ihmisestä, joka on uskoton, niin siitä tuntuu pahalta silloin, kun se on ollut uskoton Jumalalle, jota rakastaa. Joten kun me ollaan läheisessä suhteessa Jumalan kanssa, niin me halutaan olla uskollisia. Me halutaan osoittaa meidän rakkautta Jumalan tavalla. Olla Jumalalle uskollisia. Ja sitten kun oikein ajattelee sitä, että kuinka paljon uskottomuus avioliitossa sattuu, niin kuinka paljon niin kuin Jumalaan sattuu. Se, kun Jumala on luonut meidät elämään yhteydessä hänen kanssaan, niin kuinka paljon Jumalaan sattuu meidän uskottomuus. Että jos me ajatellaan tätä niin kuin tässä sanassa, niin me ei haluta olla enää uskottomia. Me halutaan muuttua uskollisiksi. Ja uskollisuus vaatii sitä, että ei enää ajattele ensisijaisesti niitä omia lihan himojansa, vaan pistää joku toisen oman itsensä edelle. Vähän niin kuin ajattelisi, että mä haluan laittaa Jumalan tahdon mun oman lihallisen tahtoni edelle. Mutta se, miten voidaan harjoitella ihan konkreettisesti uskollisuutta Jumalaa kohtaan, on myös olla uskollisia meidän lähimmäisiä kohtaan. Sillä uskollisuus lähimmäistä kohtaan on uskollisuutta Jumalaa kohtaan. Uskollisuus sun ystäviä, perhettä, työnantajaa, seurakuntaa kohtaan. Kaikki uskollisuus sun elämässä on uskollisuutta Jumalaa kohtaan. Ja päinvastoin myös kaikki uskottomuus, kaikki mitä sä oot epärehellinen tai valehtelet sun lähimmäiselle ja laiminlyöt, niin se on uskottomuutta Jumalaa kohtaan. Mutta meidän täytyy olla uskollisia myös semmoisia ihmisiä kohtaan, jotka on uskottomia meille, koska se hioo meitä kaikista eniten. Ja sehän on just sitä Jumalan tapaa.
Jumalan uskollisuutta. Ja se hioo meitä siihen hengen hedelmään ja Jumalan kaltaisuuteen. Mutta sen mä haluan sanoa, että uskollisuus ei ole siis mitään suorittamista, että sun täytyy olla joku hyvä palvelija, joka palvelee aivan kauheasti ja tekee hirveästi hyvää ja suorittaa. Sitä se ei ole. Uskollisuus on sydämessä. Se on ainoastaan sitä, että sä teet parhaas ja sä olet rehellinen. Laita se seuraava dia. Se onkin siellä. Mitä teettekin, tehkää se täydestä sydämestä niin kuin tekisitte sen Herralle, ettekä ihmisille. Jumala ansaitsee vaan parasta. Ja Jumala ansaitsee täyden rehellisyyden. Ja Jumala ansaitsee sen, että me tehdään parhaamme. Ainoastaan vaan parhaamme. Mutta kyllä mullakin monesti on tilanteita, missä mun pitää kysyä, että teetkö sä Liisa nyt oikeasti ihan parhaas? Vai menitkö sä vähän niin kuin rimaa hipoen? Että sä välillä vähän se juttuu semmoiselle mukavuusalueelle. Raamatossakin neuvotaan, että jos joku pyytää sinua kulkemaan kanssaan virstan matkaan, kulje 2. Tee oikeasti kaikki, mitä sä teet, niin kuin sä tekisit sen Jumalalle. Ja ajattele, että Jumala ansaitsee vain sun parasta. Ehkä tää voi saada meidät tsemppaamaan vähän oikealla sydämen asenteella sitä uskollisuutta. Voiko siis uskottomuudesta parantua? Kyllä voi. Mulle, joka lapsesta asti on ollut uskoton monin eri tavoin, uskon elämässäkin, niin mulle Jumala on aina ollut uskollinen. Varmasti sama on sunkin kohdalla. Ja vaikka maailma joskus ajattelisikin aika julmasti, esimerkiksi jossakin avioliitossa ei päästä uskottomuuden yli, niin Jumalan näkökulmasta jokainen katuva ansaitsee tai saa armon ja uuden mahdollisuuden. Joten jokainen, joka tuntee tänään sydämessään, että on ollut jollakin tavalla uskoton Jumalalle, niin jokaiselle meistä Jumala haluaa antaa uuden mahdollisuuden uskollisuuteen häntä kohtaan. Ja jokaisen meistä katuva Jumala haluaa parantaa uskolliseksi. Totisesti uskovasta tai uskottomasta voi tulla uskollinen. Se on Jeesuksen veri, joka puhdistaa meidät meidän uskottomuudesta, eikä mikään muu. Se on armo, kun me oikein ajatellaan, että kun me opitaan ymmärtämään ja vastaanottamaan se Jumalan uskollisuus, armo ja uskollisuus meidän elämässä, niin se parantaa meitä ja muuttaa meitä sisäisesti. Ja sitten kun me vielä muistetaan se, että me kohdellaan meidän lähimmäisiä, niin kuin me tarvittaisiin itse, että meitä kohdeltaisiin ja tehdään kaikki, mitä me tehdään, niin kuin me tehtäisiin Jumalalle ja niin, että Jumala ansaitsee parasta. Ja totisesti meistä tulee uskollisia. Ja jos täällä on joku, joka tänään tosiaan haluat ehkä muuttaakin tämän asian suuntaan tai koet, että olet ollut kaukana Herrasta tai uskot ja tahdot tulla takaisin Herran luokse, tahdot tulla uskolliseksi, niin sä voit nostaa kätesi nyt Jumalan puoleen. Joko ihan nostamalla kätesi tai sitten niin Jumala näkee, kun sä siellä sisimmässä sä nostat käden Jumalan puolelle. Jos täällä on joku uskoton, joka haluaa tulla takaisin Herran luokse ja haluaa tulla uskolliseksi. Mä ainakin haluan. Oi Herra,
Kiitos siitä, että me ollaan saatu tulla yhdessä sun pyhien kasvojen eteen. Ja kiitos siitä, että Herra, saadaan olla kuin lammaslauma. Mä rukoilen, että meistä voisi tulla sellainen lammaslauma, joka kuulee hyvän paimenen äänen, joka uskollisesti seuraa paimentansa, eikä enää lähtisi minnekään harhateille. Kiitos siitä, että Herra, saadaan pyytää, että Jeesus, sun veri puhdistaa meidät meidän uskottomuudesta, ja saadaan pyytää, että Herra, sinä muutat meitä ja parannat sinun uskollisuudellasi ja teet meistä uskollisia. Kiitos Jeesuksen nimessä.